myytävät sahat. Nyt on tämmönen raato. Partner. 50 cc ja tuossa lukkoo jotakin. Jotakin. Tietäjät tietää. Ketjujarru tuntuu pelloava. Tämä oli illalla semmonen, että tää niinku hörähtää. Mutta vuotaa vuosi bensaa tältä pitkiä sen ja... Tuosta on lohennut. Lohennut palaa. Ja sitten tältä laipan suojukselta. Vai mikä tämä virallinen nimi on. Siitäkin puuttuu. Jos ei näillä tämmöselläkään mitään arvoa on, niin tehdään semmonen kavalkaad, että ajetaan kaivurilla. Kaikki romusahat, mitkä ei kellekään kelepaa, niin rivviä ajetaan telakaivurilla niitten yli. Stoppi pois, ryppi päälle, kaasu. No. Meno jää. Tämä on tämmönen ja tuolta välistä alkaa tihruma. Tehdään nyt samaa pyörähys, vaikka se ei käynnissä olekaan. Tuolta nyt kuvitella, että tullaa. Semmonen romu se.